No purista kuulu se polotonta, ja lakani pohkii kukkutti. Ievan äiti se tyttö se vahti, vaan kyllähän Ieva se jukkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta laitaa. Sähdini, putta, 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 putti liialleen. Ja sä sä, ja ripida pidillä, pirumpa, pirumpa, ripirampu. Ja sä sä, ja ripida pidillä, pidi, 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 se tonne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti. Ei tätä paikoa märkyys haittaa, sillä mä laskoo laijasta laitaa. Salivili, putti, sillä oli lysti ja soitoi ja lakeen sain minä kerran sit kyteen. Kotti komentini, anna se riiten ja Ieva jo alaton nyhtyteen. Minä sanon Ievalle, mitäkö se haittaa, laskena vielä hiilaijasta laitaa. Salivili, they are all dead! Damn it! We should be training them, not killing them! What do they feed on? Corpses? These are very big dogs! Good boy! Your pain is over! I do not like killing dogs! Poor puppies! They know no better! The hounds of hell are knocking on our door! Yeah! Here they come!